No niin, rakkaat lapsukaiset. Mä tuossa yksi päivä mietin, että mikä olisi kaikista optimaalisin hampurilainen. Ja kyllähän se varmaan silleen menee, että siinä on Burger Kingin pihvi, siinä on Hesburgerin soosit ja siinä on Mäkkärin sämpylät. Joten mennään testaamaan, että miltä se maistuisi. Huhu, täällä alkaa vittu kesä tuleen pikkuhiljaa. Kattokaa, siellä on näsinneula, holy fucking shit. Siellä on Lidl ja Prisma ja Burger King, Burger King. Oho, mitäs se Jusu tuonne postilaatikkoon tipautti? No tietenkin tarroja osoitteesta jusunbalsit.com. Käykää ostamassa, tai sitten ei. Sitten me mennään Burger Kingiin, lapset. No niin, pojat, meillä on Whopperi. Sitten seuraavaksi me mennään hakemaan kerroshampurilainen Hesburgerista. Siellä se on vittu. Yle auto, holy shit. Mitä sanotte, pitäisikö tehdä semmonen video, missä vien Olavin tänne koiraliikkeeseen ja se saa valita, mitä se haluaa ostaa sieltä. Oisko hullu? Hesburger. No niin, meillä on kerroshampurilainen ja Whopper-hampurilainen. Ja sit seuraavaksi me kävellään tonne Mäkkäriin hakemaan vielä Big Mac. Tää on kyllä, mieti kun kävelette Mäkkäriin ja teillä on niinku Hesen ja Burger Kingin bagi mukana, et miten vittuu ne kelaa. Also toivotaan, että täällä ei tuule ihan vitusti tähän mikkiin, koska näihin mikkeihin on tuulensuojat, mut mulla on vittu dementtiä, mä en oo ikin muistanut käyttää niitä. Olo vittu ku maailman läskeimmällä miehellä, kun mä vedän täällä näiden kolmen bagin kaa. Mut joo, siellä oli Mäkkäri, siellä oli Hesburgeri ja tuolla on Burger King tuolla veskassa. Mä en oikein pysty vittu yhdellä kädellä kuvaan kunnolla. Mut joo, nyt mennään himaan ja tehdään jäätävä burgeri oikeesti. No niin, rakkaat lapsukaiset, meillä on kaikki raaka-aineet täällä valmiina. Mä kerron teille näiden hampurilaisten speksit, punnitsenne. Ja sen jälkeen me rakennetaan ihan vitun mega hamppari oikeestaan. Ja me aloitetaan kaikista halvimmalla, mikä on Hesburger, mikä saattaa yllättää teitä, koska yleensä Hesburger on vitun kallis. Mutta siellä oli kuponki, millä sai kerroshampurilaisen €0.50. Meillä on paketissa onko kaksi? Meillä on kaksi palaa talouspaperia. Meillä on kuitti, missä lukee €0.50. Mä nyt punnitsen nää hampurilaiset noin vitun kuoret päällä. Tiettekö te kuoret päällä? Koska mä en halua, että noin vitun soosit menee kaikkialle mun pöydälle. Hän painaa yli 250 grammaa, niin mä en tiedä paljon se painaa. Toi on vähän ongelma nytte. No, se painaa yli 250 grammaa. Ei vittu. Me ei varmaan saada minkään näistä painoa selville. Seuraavaksi halvin meillä on Mäkkäristä Big Mac. Big Mac, se oli 5,55 €. Mäkkäristä saimme kaksi palaa talouspaperia. Tää ei tuu tommosis kääreissä, tää tulee pahvilaatikossa. Hän painaa myös yli 250 grammaa, tää on tosi paska. Tää on tosi paska, mulla on 250 grammaan asti ja sit jostain 15 kilosta ylöspäin, niin tää on nyt kyllä vähän haastava homma punnita nää. Meillä on täällä tää Jumalan herkku. Voi vittu, täällä ei oo kuittia, koska mä en muista paljon tää vittu makso. Tää oli mun mielestä kallein, kato taas. 6,45 € makso tämä Whopper-hampurilainen. Ja hän painaa myös yli 250 grammaa. Burger Kingissä on harmaat käsipaperit ja näitä me saatiin peräti 1, 2, 3, 4, 5. Eli jos te menette hampurilaisravintolaan näiden käsipapereiden takia, niin Burger Kingissä oli helposti kaikista eniten niitä. Mä sanoisin, että näistä tää Mäkkärin burgeri on siisteiten paketoitu, kun se on tommosessa niinku tämmöses. Mut nyt mä luulen, että me kasataan se herkkuhamppari ja mä tein tämmösen niinku terävän havainnon tossa matkalla. Et todennäköisesti parhaassa hampparissa ei olisi pelkästään Whopperin pihvi ja Mäkkärin sämpylät ja Hesen soosit, vaan ne kaikki hampurilaiset olisi yhdistetty. Tiettäkö, niissä olisi kaikkien pihvit, kaikkien sämpylät, niin me yritetään suorittaa tää nyt seuraavaksi. Unboxataas täältä nämä tuotteet ja lähdetään suunnittelemaan. Tää on vitu hyvää, tää on mun henkilökohtainen lemppari. Kerroshampurilaisesta en edes vittu muista, milloin mä olisin viimeksi syönyt tämmösen, mut vittu tää soossi on hyvää ja sitä on niin vitusti. Jos tää olisi aina €0.50 tää kerroshamppari, niin kyllä mä niitä sitten ostaisin. Mut kun se on kaikista kallein. Näin. Mä yritän samalla olla tekemättä maailman vittu järkyttävintä sotkua.
Katsokaa, me saadaan hyvä kuvausvalo näin. Hei, tiedättekö, missä me saadaan vielä parempi kuvausvalo? Vittu, mikä kuvausvalo. Nyt täällä on kyllä professionaali YouTuber. Oho, täällä on paljon salaattia. Niin mites me lähdetään nyt toteuttamaan tätä, jos me otetaan täältä, sanoisin, otetaan tää Burger Kingin pohjalta. Täällä on tää. Mä sanoisin, että heitään siihen, itseasiassa tää on niin pieni tää hamppari, että heitetään se vaan kokonaan tohon. Sitten otetaan tää mäkkäri. Ei mut ei nyt. Meillä jäi Burger Kingin hampparissa noin vitun tomaatit. Vittu, mä rakastan tomaatteja. Sitten. Mä sanoisin, että tää on hyvä. Mä en saa siihen. Mä en saa siihen, toi kuulostaa haasteelta. Siinä. Siinä se nyt vittu on. Kattokaa tätä. Kattokaa tätä. Ettekö muka tilaisi tätä joka kerta, kun käytte vittu ostaa hampurilaisia? Saa maistaa. Saa maistaa. Saa maistaa. No mitä vittua mä teen? Mä en jotenkin vittu tiedä. Mä en osaa kuvailla tätä makua mitenkään. Paitsi jos mä kuvailen, että se maistuu siltä, miltä maistuisi, kun tässä olisi Mäkin Hesen ja Burger Kingin hampurilaiset, niin joo. Tei tää kyllä pahaa, todellakaan oo. Kun mä sanoisin, että nää hampurilaiset ja nää pihvit, nää täydentää toisiaan. Ja nää kastikkeet vaan saatetaan tosta päältä vielä, kun mä oon tosta alhaalta nyt syönyt, mutta tosta päältä en niin kauheasti. Siinä on se Hesen. Koko hamppari käytännössä. Kyllä se Hesburgerin kastike on vaan ihan vitu hyvää. Mulla on varmaan koko vitun keho oikeesti majoneesis. Kattokaa näitä mun vitun käsiäkin. Siinä on kuulkaas lapset hampurilaista. Hampurilaista poikineen. Tule nyt McDonaldsissa. Uutuus. Ihan vitun monta hampurilaista kasassa. Vain rajoitetun ajan, 5.50. Hesburger! Mä antaisin tälle ruokanautinnolle arvosanaksi varmaan 8/10. Tää on, siis kaikki noista hampurilaisista on hyviä. Ja ne on totta kai yhdistettynä niinku vielä parempia. Aterian hinta oli aivan vitusti, mitäs 6.45 plus 5.50 tekee 11 jotain. Hesen toi burgeri oli euro 50, niin mä unohdin jo, missä me laskettiin, mutta eikö se ole jotain 12 jotain? 12 jotain euroa. Mut ei tosiaan normaalisti tais lähempänä 20, varmaan yli 20, jos toi kerroshampurilainen olisi ollut täysintainen. Mut annan arvosanaksi 5/5. Kyllä mä suosittelen tätä ateriaa kaikille. Jos ette oo vittu köyhiä, niin kannattaa käydä ostamassa tämmönen. Et ei tarvii vittu, köyhät vittu riitelee siitä, että mennäänkö Mäkkiin, Heseen vai Burger King, ei mikä näistä on paras. Mutta bossit menee kaikkiin yhtä aikaa. Joo, hei, mulla muuta. Kiitos ja moi.